siinä on tuommoisia termospulloja. Tuommoinen pitää ottaa ehkä pilikille sitten testi. Kenkiä. Jalan poistohintaan kenkkejä löytyy. Monenmoista. Täällä on kaikki tämmösiä sitten erikoistuotteita, tämmösiä retkeilyjuttuja ja sielläkin on kenttäpakkia löytyy ja kaikkea tämmöstä retkeilytuotetta sun muuta. Monenmoista. Siinäkin on -40%. Hunter's Element. Joo, siellä tuossa linjasto toimii ja siinä tuossa on lähdössä keppiä. Näitä keppiä ennen kuin kolme sitten siirryttää nuihin, että loppuu nuokki. Punaiset loppuu ja seuraavassa loppuu nämä. Aika paljon ovat nyt ruvenneet tästä liikkeeltäkin hakemaan, että pelillä joutuu käymään myymässä tuossa ja liikkeen puolella ja sitten tuosta siellä kassalle, kun on pakko on kasata jatkuvan. Nyt alkaa, on tuo jikipuumi semmonen, että pilikkimisessä kun se on ruvennut leviämään, niin tästä ihan vanhan liiton miehistä lähti, niin on hakenut, kun ei ole mormuske ja tasapaino toiminut. Isäkkihän kalastaa mormuskolla aina, niin minä kun on näillä sairaalaa vetänyt, niin mulla on joka kerta isommat ahvenet. Kyllä sitä pikkusilippua on saanut isäkin ja kassi tolokullakin ja näin, mutta minä olen joka kerta pitänyt isommat ahvenet. Että se on. Kyllä mormuskakki toimii joskus, mutta ei on noilla reissulla mitä on käyty, niin toiminut niin hyvin. Että. Joo. Siellähän on spintupeosasto ja laitetaan nyt tässä semmonen pikku tarjous ilmoille, että aina kun spintupe ostaa, niin tässä on pari sankollista nyt. Sankollista jikejä, niin pari pussia saa aina jikejä laitetaan mukaan, kun ostaa spintupe joko verkosta tai paikan pieltä. Ja siinä kun tillo, niin voi lisää tietoihin laittaa, että haluaa jikit mukaan. Tillomme yhteydessä lisää tietoihin, niin silloinpa se homma rullaa. No, eli tämmösiä jikejä tullaan, että siinä pillos pintupeja, niin näitä ja tämmösiä sitten taivaan. Jikejä, niin kauan kun tavarata riittää, niin jonkun spintupeen tillo, minkä mä olin vuonna, niin tullaan kummastakin sankosta yksi pussi. Ehkä yhteensä kaksi pussia, niin laitetaan aina jike ja kaupan pelin mukaan. Joo, ei siinä mitään. Lopetellaan tämä päivä tieltä karkkiosastolta tuosta tähän. Karkkiosasto.